Joo, olisi semmonen vaijerirata, liukuvaijeri. Hommeli tuossa ja lapsille. Kävin puuilosta hakkeen. Mä en tee nämä, mulla on semmosia vanhoja pyöriä, mutta tämä oli hyvä. Sinne 8mm vaijeri menee hyvinkin. Sitten tuosta vähän vaijerikiinnikkeitä. Vähän prikkoja ja täkkipultteja. Sitten mulla on tämänkin sai. Sillähän me veitään se vaijeri tiukalle. Ja. Sitten olisi täällä tämmöstä nelosnelosta. Parikin pätkää. Tuolla. Eiköhän me siitä saa tehtyä se toinen pää tuonne. Toinen pää tuonne maa alle. Että se pysyisi sitten pystyssä. Tarvii olla aika hyvä, jos tuolta koivusta vettäisi tuonne päähän. Tuonne päähän pitäisi saada upotettua tuo toloppa. Siinä olisi kolot tehtynä, tuommoinen systeemi. Tähän tulee sitten pitkä parru. Näin. Ja tähän tästä sitten kulumaton ylöspäin. Näin. En tiedä, riittäisikö se yksi tuo. Katsotaan. Tuossa vähän koittaa laittaa kassaan. No niin, siinä se olisi sillä vähän kiinni. Tää vielä tuohon sivulle tehdä tuet. No niin, siinä on laitettu pultteja ja tuet ja nyt on, kyllä pitäisi kestää. No niin, tämä on mukava paikka kuvata. Mä tekin 3 tämmöstä eri kokoista. Täällä on vähän vaikea on paikat. Olisiko se siinä? Kyllä tämä on ainakin tarpeeksi korkealla. Siinä se on. Pistetäänpä tuommoista. Sain tuommoista ilmaiseksi ja talomaalia. Tää sopii hyvin tuonne pihalle. Laitetaanhan siihen maalit päähän. Niin, siellähän se olisi montusa. Tuommoinen perkeleen betoni löytyy tuolta. Nyt vaan katsoa se suoraan ja ottako täyttää. Mulla on tämä tuohon vaijeriin. Sitten jos tästä tekis sen, minkä kans liuutaan. Ja tuostahan saa suojakuore siihen. Mutta sitten no tuosta tulee semmoiset, jotka pitää tuon vaijerin tuolla ylhäällä. Ja suojakumia. Ja tuolla vedetään kirjalle. Minä tuossa mietin sitä istujossa, että mistä mä sen teen, mutta jumalauta, mullahan on näitä.
vanhasta polkuautosta. Tämähän on mukava. Se on mukava istua. Sittenhän tähän saadaan pultti läpi. Näin. Ja jotenkin tuohon vaan kiinni. Ketju. No pori. No niin. Siinä on tuolla kiinni. Noihin saa vielä varmaan joku, jos laittaa sakkelit. Että ihan vaan varavuusi siihen. En tiedä vielä. Mutta joo. Sitten panahaan jotain vesiputkesuojaa. Siinä on pultti läpi. Roikku siinä, mutta pitää jotain suojaa laittaa tähän ympärille, ettei jää mihinkään tänne mitään väliin. Kyllä siihen on pakko tehdä enemmän tukia tänne. Tuohon lyön tommoset pätkät ja sitten tähän vielä tuki. Antaa niin periksi tuolta takkaa. Semmoset vielä siihen. Joo, nyt se on tuolla maata vasten tuolla laitettu. Se on jo melko vinousa tuonne kantaan. Eikä sen pitäisi enää voi antaa. Kovin paljon periksi.